Joo, missäkö täällä on se tämän talon omistaja onkaan, niin onko se tässä saunan puoleisen tässä tilassa? Missä sä olet? Ei oo ainakaan täällä. Eikä tässäkään tässä suihku- ja saunatilassa ei ole. Katsotaan, onko tuolla autotallin puoleisella niinku tuolla vieressä. Katsotaan, onko siellä se tämän talon omistaja. Ei ollut tarkoitus säikäyttää. Joo, mä yritin etsiä sua ainakin. Mä kerroin sulle, että missä sä oot oikein ollut täällä. Nimi on Eeli. Joo. Mä olen Alti. Hyvä luoja. Jep. Hyvä luoja. Tästä tulee olemaan hyvä päivä. Kyllä sepä juuri tulla. Sinulla on niin vitu ilmeikäs naama. Eli herrasmiehen naama. Kyllä. Mä ajattelin, että tästä myöhemmin tästä päivästä tästä tulee niin normaalia, niin Joo, on kyllä aika ystävällisesti toimittu. okei. Mä menen siihen ammeeseen. No niin, tule perässä. Joo, mä tunkin sun perässä. Mun läskiperässä oikein mahut Ei, et sä oikein mautua.